siviilipidätys. Kerää vittuille ylinopeudesta. Joo vittu mitä Hei, ylinopeutta. poliisit! Ihan Nyt saatana on lujaa. siviilipidätys. Ylinopeutta. Vittu tuukkoista. Onko se poliisi? Nyt on ylinopeutta. Oletko mä poliisilta sulla? Mikä sä oot? Minä. Joo. Poliisi. Tästä kirjataan teille nyt suullinen varoitus sekä Ylitarkastaja. 3 kertaa törkeä ylinopeus sekä liikenteen vaarantaminen. Sun mailla vastaa mu. No mitä Oi vittua? saa. Ei tää on reilu sulle. Mitä vittua? Ei tää on reilu. Sä aloitit ensin. Saatana. Ja yksi. Näytä. Kädet ylös. Ei tässä mitään. Niin just. Mitä sä ammut? Mitä tää meitä? That you Tässä tiellä, 2 tiellä. Tallin vieressä. Yksi jäi. Hyvä. Tässä on 3! 2 vieläkin. Toinen jäi. Lehmä tulee vastaan. Toinen jäi. Tänne valleille päin, yksi on siinä keskellä tietä. 2000 years later. Kuole. Mä kuolen tähän, nää podit on nyt paskaksi. Yksi jäi. Ja se oli valtaja. Nättiä opti. Toinen jäi. Joo. Vitu hyvä. Ai. Podi. Siis... Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. Ei Oliver. And all night and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around. Cause he ain't Vittu tuolta ylätieltäkin tulee autoa. Jäi. Lasi jäi. Ja sä sait valtaa ja vitun kon...